Morjesta. Mihinkäs me jäätikään viime kerralla? No, se oli nää tuuligeneraattori siivet. Elikkä mähän sanoin viime videosta, että mä menen testaa tuosta Kiinan tuuligeneraattorista, mikä näkyy tässä, niin noita siipiä tähän 2000 wattin istapriiseen. Elikkä mä tuohon vaan porasin vähän tuohon napaan uutta reikää. Ja tein vähän tämmöstä pikkupotenttia. Ihan hyvältä vaikuttas. Tosiaan tässä on nyt tämä, tai nämä siivet on vähän lyhkäsemmät. Tästä nyt näkeekin. Mitä otanpas. Yli 10 senttiä lyhyemmät nämä on. Joku 13 senttiä tai jotain semmoista. Elikkä vähän lähtee tosta pinta-alaa pois, mutta no, pikku juttu. Ja nämä tosiaan on sitä low wind speed -mallista. Elikkä näillä siivillä, tai nämä oli niinku erikoissiivet nämä näin, elikkä nämä ei ole ne normaalit, vaan ne oli vähän niinku isommat ja eri lailla muotoillut. No tässähän näkeekin, että näissä on aikamoinen ero tässä muotoilussa. Elikkä nämähän on lähestulkoon suorat nämä. Ihan minimaalinen muotoilu. Niin tässä on oikein niinku radikaali tämä muoto jo. Niin mä toivon, että me saadaan näillä korjattua se istapriisen ongelma. Elikkä se vaati semmosen noin 6 metriä sekunnissa tuulen puuskan ennen kuin se lähti pyörimään. Ja Suomessa aika harvoin tuulee niin lujaa kumminkaan. Eli siinä mun testissäkin se oli pyörinyt 24 tunnista 8 tuntia tuo mun tuuligeneraattori. Tai oli vähän pyörinyt varmaan vähän enemmän, mutta tuottanut se reilu 8 tuntia. Elikkä siis aika huonosti. Mut joo, lähdetään tämä tänne heittämään ja toivotaan, että pelittää. Otetaan tää mitta nyt tästä, on kumminkin joku kysyy. Mitä täältä näin, niin 106,7 senttiä. Eli vähän on pienempi nyt kuin mikä oli, mutta no, toivottavasti se nyt ei hirveästi haittaa. Joo. Ja sehän toimi. En kerinyt sitä kupua laittaa, niin alkoi pyörimään. Et joo, ihan hyvältä vaikuttaa. No joo, eli aloitetaan taas uutta 24 tunnin testiä ja katsotaan millaista tulosta me saadaan. Nyt tulee semmoista 4-5 metriä sekunnissa, eli vähemmän kuin viimeksi. Mutta nyt on tuulen suunta pikkasen parempi kumminkin. No, saa nähdä millaista lukemaa me sitä saa. Joo, selkeästi parempi nyt, pakko myöntää. Niillä Kiinan siivillä. Aika yllättävää, mutta näköjään. Nyt tulee noin 4 metriä sekunnissa. Ja tää tuuligeneraattori pyörii selkeästi hitaammin kuin mitä se mun 600 wattinen näillä samoilla siivillä. Mutta ehkä tonne ei taita pyöriäkään niin lujaa tämän näin. Tuosta äänestä heti huomaa, että tää pyörii huomattavasti hitaammin.
Mitä? Se katti kattomaan. Joo. Hyvä. No joo, tästä kävi nyt sillä lailla, että mä unohdin käydä katsomassa tai siis kuvaamassa sen 24 tunnin tuloksen. Eli tää on nyt 48 tunnin, eli 2 vuorokauden. Ja tässä nyt näkyy, mitä tää tuli. Lähes 1 kilowattitunti. Ja tämä pyöri tästä ajasta 34 tuntia 42 minuuttia. Elikkä aika niinku hyvääkin oli tämä niinku pyörimisaika siinä 42 tunnissa. Elikkä jos mietitään siihen vanhaan tulokseen niin vanhoilla siivillä, niin sillähän olisi ollut, se oli 8 tuntia, elikkä se olisi niinku ollut sitten 16 tuntia. Elikkä alle puolet vähemmän kuin mitä nyt näillä uusilla siivillä sitten pyöri. Ja nythän tuuli kumminkin vähemmän kuin mitä silloin aikaisemmassa testissä, mutta tuulen suunta oli kyllä pikkusen parempi. Eli sekin saattoi jotain kyllä vaikuttaa. Mutta no, ne siivet vaikutti siihen pyörimiseen noin puolet. Että aika niinku huomattavakin vaikutus. Olen kyllä yllättynyt. No joo, kyllä ne tilanteet taas vaan muuttuu. Eli nyt tuli tänne jo tää ensilumikin. Ei oo aurinkopaneista enää näin marraskuussa paljon hyötyä. Käypä huvikseen kattoo, että mitä nuo on tuottanut. Ja käydään kattoo, mitä tää tuuligeneraattori tuottaa nyt 7 metri sekunnissa tuulessa. Tämä voi tuottaa ihan hyvinkin. Täällä näkyy, mitä tulee nyt aurinkopaneessa tällä hetkellä. Semmoista noin 500 wattia. Eli kyllä nyt jonkun verran, mutta tuolla on 5 kilowattia aurinkopaneelia ja tulee semmoinen 500 wattia, eli 10%. Eli aivan heikosti tulee näin marraskuun alussa. No niin, tässä näkyy lokakuun tuottoa. Eli parhaimmillaan on tullut semmoinen reilu 8 kilowattituntia. Ja huonoimmillaan 0. En tiedä, onko tuo joku virhe vaan tuo 0 vai oliko silloin oikeasti vaan niin synkkää, että ei aurinko näkynyt ollenkaan. Tässä nyt näkyy vielä tämä marraskuu. Eli nyt on toinen päivä. Eli eilen tuli 0,8 kilowattituntia ja tähän mennessä on tullut 0,4 kilowattituntia. Eli ei nyt ihan älyttömästi. Ja tuuligeneraattorilla tuli se noin 1 kilowattitunti. Eli aika samalla lailla tuottaa tällä hetkellä nuo molemmat. Tässä nyt näkyy vielä tuo kelloajan mukaan tämä tuotto. Niin 11 tuottaa jonkun verran jo. Ja tuotto loppuu siinä 4 maissa. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!